niin, kuukausi taas mennyt ja täällä nyt mä taas alan kertomaan teille näistä mun neuleaiheisista jutuista, mitä mä oon näistä tällä viime kuukauden aikana tehnyt. Tervetuloa! Noniin. Elikkä mä oon Ninni, Handmade by Ninni Instagramista ja Handmade by Ninni mut löytää Ravelrystä. Ja tää on mun tämmönen neuleaiheinen YouTube-kanava, missä mä ihan niinku moni muutkin kertoo, että mitä mä neulon tai mitä mulla on valmistunut ja on puikoilla ja sitten semmoista vähän suunnitelmia tulevaisuutta varten tai lähitulevaisuuteen, sanotaanko näin. Ja sitten tällä videolla mulla on sitten kerrottavaa, että jos oot kiinnostunut tästä Bubblestick-tapahtumasta, mitä me ollaan Kova Knitters järjestää, niin kannattaa pysyä kuulolla, että videon lopussa tulee vähän päivitystä syksyn Bubblestickia varten. Mutta joo, aloitetaanko me? No mä voisin sanoa, että mikä mulla on päällä. Tää on tämmönen oma luomus. Mä oon tämän neulonut, se oli silloin ensimmäinen kesä. Tai kun mä olin kotona, vielä odotin meidän esikoista. Ja sitten se ensimmäinen kesä, niin se on vuonna 2021 neulottu neuletakki. Että ihan oma suunnitelma, tai itse on sen suunnitellut. Ja mä inspiksen mä sain tähän näin, että kun meillä oli silloin, siinä missä me asuttiin, niin oli kukkalaatikoissa tai ikkunalaatikoissa, niin oli Ahkera Liisa kukkia. Niin siitä mä lähdin sitten piirtämään, että tää on mun Ahkera Liisa neuletakki. Että mä oon neulonut tämän tosta Novitan 7-veikasta ihan, että on todella lämmin, että saa nähdä. Tänään on vähän semmoinen harmaampi ja sateinen keli, niin ehkä vähän sen saa nähdä, tuleeko liiankin lämmin. Että nyt on ihan tämmönen perus alkukesä tai kesässä sää on ollut nyt nämä viime päivät, että sateinen. Että me ollaan, että tosin nythän on kesäkuun 8. Joo, kesäkuun 8. päivä on tänään. Eli on semmoista 12 astetta lämmintä ja sataa. Eli todella kesäisillä ilmoilla mennään. Mutta joo, tästä mä en ole kirjoittanut mitään ohjetta tähän. Että Instagramin puolella mä kysyin tässä alkuvuodesta, kun mä löysin tämän, kun se oli ollut piilossa, että lähdenkö tekemään ohjetta. Mutta en ole vielä nyt kerennyt. Mutta en tiedä. Ehkä mä tekisin paitamallin tällä. Mutta mä kyllä tekisin jollakin ohuemmalla langalla. Tai että mä jo lähdin vähän sen neulomaan, että tällä Dropsin Air-langalla. Eli semmonen ontelo, mikä se on semmonen lanka, Dropsin Air. Niin. Mutta se on nyt jäänyt tonne, että odottaa parempia ilmoja, että pääsisikö sitten joskus vielä poikalle. Että on tää sillä lailla jotenkin kiva. Mutta että en mä tiedä, tää 7-veikka, niin mä en muista, että menikö tähän meni kauheasti lankaa, niin tää on sillä lailla painava. Että mä en muista, että menikö mulla 5 kerää valkoista ja 5 kerää tätä roosaa, niin että se olisi niinku kilon painaista ja takki. Mutta en välttämättä tekisi sitä, että tästä tuli aika pitkä. Että sehän tulee tänne ihan pepun päälle. En välttämättä tekisi näin pitkään, niin kyllä siitä varmaan kerää kumpaakin saisi jättää pois. Mutta joo. Mitäs mulla on valmistunut? Mä sain valmiiksi, kun mä viimeksi puhuin siitä, että
aikaa on mennyt tähän siihen mun paitaan, mitä mä oon testineulonut. Ja se on salainen. Niin sitä mä en vieläkään en tiedä milloin saan näyttää. Mutta sen mä sain valmiiksi ihan päivämäärään mennessä. Tai silloin sain vielä sen kuivaksikin, että mä olin saanut sen pingotettua valmiiksi. Ja, että sen on saanut valmiiksi. Mä sitten kerron siitä sitten enemmän sitten, kun mä saan sitä näytellä. Mutta että mulla oli todella silloin tuottelias viime viikonloppu, että mä sain 3 asiaa valmiiksi ja pääteltyä ja pestyä. Että mä voin vaikka aloittaa tästä. Mulla on täällä takana on roikkunut tämä minun köynnöstoppi. Ja tämän ohjeen suunnittelin jo, tai mä viime kesänä päästin ohjeen tähän köynnöstoppiin, mutta että en ollut sillä lailla tyytyväinen siihen lopputulokseen. Tai että kun mä sen pesin, niin se sitten aina lörpähti selkäpuolelta. Niin sitten se jäi käyttämättä. Ja sen mä olin neulonut tästä Novitan Woollywood-langasta. Mä en oikein, se ei niinku, no sitten täksi kesäksi, kun se oli kuitenkin niinku nätti niinku tää pitsi täällä alas, niin mä halusin, että se niinku, että mä olisin tyytyväinen tähän toppiohjeeseen, niin mä sitä nyt päivitin. Että mä vähän muunsin tätä selkäpuolta, että tännekin tuli se, mikä mä olin ensin tehnyt, niin että tässä ensin neulottiin nämä 2 etuosaa ja yhdistettiin ja sitten vaan luotiin niin kuin silmukat taakse ja sitten aloitettiin näin alas, mutta se aina mulla halusi täältä takaa niin lörpähtää. Ja mä en siitä sillä lailla tykännyt, että aina näkyy rintaliivit ja selkänauha sieltä, että aina sai olla vetämässä sitä, että ei pysynyt ylhäällä. Niinpä nyt mä oon muuttanut tätä vähän sen, että tännekin tulee selkäpuolelle tämmöiset vähän pienemmät kolmiot. Ja sitten loppusilauksena mä sitten tein, että nämä iCod-nyörit, että ne saa niinku solmia tänne olkien päällä, niin ne on sillä lailla säädettävät. Että tässä on minun köynnöstoppi. Ja tällä hetkellä niin mä voin tähän lisätä kuvan, kun mulla on se päälläkin, niin näkee vähän, että millainen se on päällä. Että tästä tuli vähän lyhyt, mutta että justiinsa, että jo hameen päälle tai näin. Että on vähän semmoinen kropattu malli. Mutta että se on helposti saa laitettua lisää, että jos on itselleen lyhyt. Ohje on nyt testineulonnassa, että sen mä oon nyt tässä, oliko se perjantaina lähetin vai torstaina, että muutama päivä sitten. Ja tässä on deadline ja mä laitoin nyt reilusti, että kaikki kerkee neuloa ihan rauhassa niin tonne heinäkuun 6. asti. Eli semmonen reilut melkein kuukausi, tai no kuukausi oli, että kun mä sen lähetin jo tässä viikolla niin ohjeen, niin semmoinen kuukausi on aikaa neuloa tämä toppi. Ja tästä tuli kyllä kiva, että ollaan nyt suunnitelmissa, että jos te tuutte huomaamaan, että mä hypin vähän näin eestakaisin, mutta tämän tulen tekemään uudestaan. Mä voin siitä sitten kertoa enemmän sitten lopuksi, kun minä selitän minun tulevia suunnitelmia. Mitäs muuta mä oon saanut valmiiksi? Sitten mä sain tämän. Kumpa puolta mä näytän. Elikkä tämän mä jo olin silloin oliko se viime jaksossa mä kyselin tälle nimiehdotuksia. Niin sitten sieltä tuli, tämä on sitten, ja sitten tuli, että liplatus, niin tästä tuli liplatus T. Eli mun piti käydä googlettaa, että mitä se liplatus tarkoittaa, että se on vähän semmoinen erikoinen. Niin se on semmoinen kevyt hentoääni, että kun vesi tai että sade osuu veteen tai että tämä
vesi osuu veneeseen, että se aalto kun se tulee, niin se ääni siinä, semmoinen herkkä kevyt ääni, niin tämä on sellainen kesäinen, niin että ajattelin, että se sopii hyvin se liplatus. Ehkä mä oon tähän jo laittanut sen kuvan tästä, kun mulla on se päällä. Tästä mä oon ohjeen kirjoittanut jo. Ja ensi viikolla etsin koeneulojia tälle. Ja tän mä oon neulonut tästä Drops Safran langasta. Elikkä mulla meni reilu 3 kertaa. Mä sain aloittaa 4. kerää tätä valkosta. Ja sitten mulla meni vähän reilu kerä. Elikkä sain aloittaa 2. kerää tätä sinistä. Elikkä tää oli, ja tää mä neuloin M-kokoa 3,5 puikoilla, että tähän sai sen laskea sen 6 kerää. Mutta että kyllä sitä pärjäisi vaikka 5 kerällä, jos tekisi niinku ihan yksivärisenäkin, että se ihan onnistuu. Että täällä on ihan yksinkertaisesti vain nurjia kierroksia ja sitten on tommoista pitsireikää. Mutta tämmönen. Elikkä jos kiinnostaa testineulan liplatus teepaitaa, niin ensi viikolla kannattaa katsoa tuolla Instan puolella, että sinne laitan, että nyt kuulutus, niin että on tulossa testineulat. Ja sitten mitä muuta. Joo, mä toissapäivänä me ollaan nyt oltu mummulla Kokkolassa pari yötä poikien kanssa. Ja kävin sitten siellä kaupassa, että hain sukkalankoja yhteen toiseen projektiin, niin sitten mä löysin, otin lankaa, tätä Drops Merino Extra Finea. Nyt mulla ei ole tässä sitä vyyhdettä tosta. Niin meidän juniorin päiväkodista yksi jäänyt syksyllä äitiyslomalle. Ja hoksasin tässä, että, että se ei ole välttämättä enää sitten, kun että pojilla on nyt päiväkoti ja ne saa olla päiväkodissa sinne juhannukseen asti ja sen jälkeen saavat kesäloman niin, ja menevät sitten vasta elokuun, joskus sitten alkupuolella tai siinä elokuun keski, joskus silloin kun koulut alkaa, niin saavat mennä takaisin päiväkotiin. Niin hoksasin, että hän ei ole enää välttämättä silloin enää töissä. Että on jäänyt luultavasti jo äitiyslomalle silloin. Niin ajattelin, että mä keksisin jotakin pientä hänelle. Niin mä neuloin tämmöiset pikkuset sukat. Ja tässä on lankana on tää Dropsin Merino Extra Fine ja 3 puikoilla neuloin, niin tuli tämmöstä tiivistä pikkusta sukkaa. Tätäkin on ihan omasta päästä tein. Tän pintaneulan tähän. Tätä on ihan oikeaa ja nurjaa silmukkaa vaan. Niin. Ja sitten siihen samaan settiin tumput. Ja sitten mä oon suunnitellut, että teen vielä myssyn. Semmoisen, että saa solmia tänne alas. Ja että näitä mä ajattelin, että nämä on, kun mulla on tää Nilo Sweater, niin se on tää meidän esikoisen mukaan, niin sitten mä oon pitkään ajatellut, että mun pitäisi keksiä tälle meidän juniorille joku nimikko pintaneula, niin näistä tulee ihan, että nämä on, sitten mä oon kutsunut, että nämä on Joona Socks. Ja sitten nämä on sitten Joona Mittens. Että on suunnitellut, että teen tähän isommissa koissa. Että nämä sukatkin teen ihan aikuistenkin malli koko asti, että lasten ja sitten nämä tumput. Että sitten tästä teen sitten, että ihan lapasiakin. Että pojille tuun tekemään ja ehkä aikuistenkin. Mutta että nämä nyt on suurin piirtein laskettu, että semmoinen 3 kuukauden ikäiselle. Ja sitten kun vaan tässä kerkeän, niin
ehkä mä saan tämän sarjottua sitten useampaan kokoonkin. Ja sitten tähän tulee se kypärämyssy tai semmonen sidottava tänne myssy alle tai myssy samalla pinnalla. Semmoiset pikkuset. Että 3 puikolla tein. Nämä on nyt suurin piirtein ne, mitä mulla on valmistunut. Ja nyt kun mä samalla näytän tätä, mikä menee vauvalahjaksi, niin mä voin, että mitä mulla on sitten nyt neulan. Niin että mulla on käytössä tää Knit & Note-appi. Että sinne mä oon nyt vuodesta 2021 kirjannut kaikki neuleprojektit ja langet, sinne saa kaikki lankastashit ja kaikki. Ja siellä on hyviä välineitä, että miten paljon tai että miten useasti pitää lisätä, että jos kerroksella pitää lisätä tasavälein näin ja näin monta, niin se laskee automaattisesti sitten. Että suosittelen, että jos ei ole käytössä, niin ladata tämä Knit & Note-appi. Ja että se on ihan, siinä löytyy ilmainen versio, sanoisin vielä. Tai ainakin silloin on aluksi ollut ilmainen versio, mutta mulla on tämä maksettu, niin siellä tulee sitten, että kun on, niin siellä on paljon erilaisia ohjeita. Ja sieltä mä löysin sitten että semmoisen Unikaverin ohjeen, niin mä aloin tekemään tästä. Mä oon vasta pään kerennyt tekemään tässä, kun me oltiin mummulla yökylässä, niin tulee pupu menee tuohon samaan settiin sitten, että tää on tästä samasta. Mä voin lisätä tähän kuvan, että millainen se on, että se kuva on otettu sieltä Knit & Note siitä ohjeesta. Ja tää ohje on Kuuseklyyten Albert, eli se on tämmönen niin kuin Meliora suunnitellut ohjeen. Se löytyy sieltä Knit & Note tai sitten varmaan löytyy erikseenkin jostakin myynnistä. Eli tämmönen pikkunen unikaveri mä meinasin tehdä. Tähän tulee sitten, että muuten nyt on päävalmista, mä saan vaan tehdä sen. Että kun tähän tulee semmonen pieni 4 mallinen riepu sitten, että saat pään kiinnittää siihen riepuun. Tää pitää nyt vielä vaan täyttää. Niin tämmönen. Ja tää on tästä samasta langasta, mitä mä oon käyttänyt näihin, että Merino Extra Fine. Tämä voin tähän videon alle laittaa, että mikä tää värikoodi on, mutta tää on vähän tämmönen beige, vähän tummempi beige, vaalea ruskea, mitä sitä haluaa sanoa. Niin niitä mä oon nyt tässä tehnyt. Sitten mä osallistun tähän Hanne-Mari Design ja Snurren yhteisneulontaan. Eli on mukana neulomassa tätä mysteerihuivia. Ja siihen Instagramissa mä kyselin, että lankavaihtoehtoja. Että mulla oli tämä Säijevuulin merinosukkalanka värissä Dirty Flamingo. Niin tämän mä sain sieltä, oli goodiebagissa siellä Korpon Retreatissä. Niin tämän mä sain sieltä. Ja sitten mulla oli Stasheissa mulla oli paljon fingering, että sitä piti olla 2 eri väristä fingering vahvusta lankaa. No, mulla oli sitten, että niitä nyt mulla löytyi, mutta että minkä mä valitsisin kaveriksi, niin sitten mulla oli useampi vaihtoehto ja sitten sai äänestää. Niin eniten ääniä sai sitten tämä Sannesin Sunday-lanka 2650, tämmönen vaalea beige. Eli tämmöisellä värikombolla mä oon alkanut neuloa tätä, että tässä on 3. osa nyt tullut. Niin siitä tulee tämmönen huivi. Eli tästä aloitukseni on ihan vaan aina oikeeta, niin tuli tänne asti. Ja tässä oli suurin piirtein, oliko tässä ensimmäinen osa. Sitten tuli tämmönen pitsiosuus ja oli tänne asti. Ja oli se toinen osa. Ja sitten tässä on nyt tää viimeinen osuus. Eli tämmöstä pientä palmikkoa. Tämmönen huivi.
Eli että vielä ehtii hyvin mukaan, että mitä sillä on Hanne-Marilla, että onko 3 päivän välein vai 4 päivän välein, niin tulee aina osa. Että kyllä hyvin vielä ehtii mukaan ja siellä ne varmasti löytyy Instasta sitten jälkeenkin päin nämä osat, ohjeet tähän. Että ihan vain Instan puolella tulee siellä, löytyy tekstimuodossa, että nämä ohjeet tähän. Mutta ihan perus huivi tulee. Se oli se. Ja tuossa mulla on, siinä oli 3,5, jos on semmonen tiukka käsiala, ja sitten 3 millin puikot, jos on semmonen vähän löysähkö. Mutta mulla nyt on suurin piirtein semmonen keskiverto, ehkä vähän napakka, niin sitten mä neulan nyt 3,5 millin puikolla tuon. Sitten mulla on yksi valmistunut tämmönen sukka. Katsotaan, onko mulla täällä sukkablokkia. Eli nää on itse suunnitellut touko socks. Ja tässä mulla on lankana tämä Säie BFL Sock lanka. Eli tää on semmonen, onko tää DK-vahvuinen? Joo. Säie BFL Sock DK lanka. Ja tää sävyn nimi on Queen of Cedars. Eli tämmönen ihan sitten perussukka, ranskalainen kantapää täällä vahvistettuna. Ja sitten mulla on tässä, että niinku tuossa jalan ulkosyrjässä, tai se ei ole ihan keskellä tää kuvio ei kulje, että se vähän tonne niinku ulkosyrjään päin kulkee, niin tää pitsi, että ihan täältä ylhäältä niin ihan tänne varpaaseen asti. Sitten tää on vähän muotoiltu. Nämä varpaat. Eli että kun se laittaa jalkaan, että kun tämä on nyt oikean jalan sukka, niin sitten että kun täällä iso varvas on tällä puolella ja pikkuvarpaat täällä, niin se vähän jyrkemmin kavennetaan täältä. Ja sitten lopuksi mä oon ihan silmukoinut täällä nää sitten silmukat yhteen täällä, että mulla on nyt täällä toinen tuloillaan, että oon tehnyt nyt kantapään ja sitten että oon aloittanut nyt tätä jalkaterää ja kavennuksia sitten tässä. Eli nämäkin tässäkin jossakin vaiheessa tulee sitten ohje näistä, että nämä on tämmönen 3839 sukka. Että saa nähdä, riittääkö tämmönen yksi vyyhti. Että mulla on tämän verran jäljellä tästä 100 gramman vyyhistä. Ja on. Että mulla vielä jalkaterää vähän, sen pitäisi saada neulottua. Saa nähdä riittääkö. Että tässä on toki, että kun tässä on näitä nyppyjä, niin ne vie jonkun verran vähän ylimääräistä lankaa. Mutta ne nyt oli, mitä mulla on tällä hetkellä ollut sillä aktiivisesti. Sitten mulla on yksi työjuttu, mitä mä neulon. Että sitä mä nyt en vielä viitsi oikein paljon näytellä. Että ehkä me sitten Cindyn kanssa sitä sitten näytellään sitten kun se valmistuu. Ja, mutta että on yksi neuleohje, minkä mä suunnittelen ja kirjoitan Knitsille. Mutta ja nyt kun me tultiin siihen, että mä oon nyt aloittanut vähän sen suunnittelemaan ja kirjoittelemaan ohjeita Knitsille, niin sen mä unohdin näyttää tässä valmistuneissa. Että meillähän on nyt Cindyn kanssa menossa Knits Push Pouch Call, eli yhteisneulonta Instagramissa. Eli että jos kiinnostaa nyt nämä, mitä mä nyt näytän, niin laittakaa mulle Instassa tai
viestiä, että haluatte olla mukana. Eli laita viestiä handmade by _Ninnille. Niin mä voin lisätä sut mukaan sinne viestiryhmään. Että siellä on meillä viestiryhmä. Ne, jotka nyt osallistuu. Ja siellä on sitten yksi vähän se semmoista spessujuttuja niille, jotka osallistuu. Eli Push Pouch. Push Pouch on tää yhteisneulonta. Siellä neulotaan tämmöisiä pikkusia laukkuja. Tätä nyt mä oon saanut valmiiksi, mutta mä en ole vielä saanut, että tähän tulee semmonen klipsi ja sitten mun pitäisi ommella tänne sisälle vuori vielä. Mutta mä laitan tähän kuvan, että meillä on, että ohje on 2 eri kokoon. Eli on tää isompi ja sitten on semmonen pienempi malli, mikä on suurin piirtein ehkä ton kokoinen. Ja sitten siihen tulee nyörit vaan yhteen sivuun, että se voi vaikka helposti sitoa johonkin projektipussukkaan tai johonkin kiinni. Ja sitten tähän tulee semmoinen paineklipsi. Tähän näin sitten kiinni. Elikkä yhdellä kerällä, että tää mä oon neulonut tästä Katian Line langasta. Elikkä meni suurin piirtein 36 grammaa ehkä meni tähän isompaan malliin. Ja sitten tää on tää zigzag kuvio tässä, niin tää syö eniten lankaa. Elikkä tähän meni se 36 grammaa. Elikkä jos niillä muilla, että meillä on 5 eri pintaa löytyy siinä ohjeessa ja sitten yksi ekstra pinta, tämmönen kuin pintaneule, niin löytyy sieltä meidän viestiryhmästä, mikä on vaan limited niille, jotka on mukana tässä kalissa ja siinä viestiryhmässä, niin että sitä ei tule myyntiin sitten lopuksi. Että että miten tähän osallistutaan tähän yhteisneulontaan, eli sun pitää käydä ostamaan ohje. Knits.fin sivulta löytyy, että tämä Knits Summer Pouch. Se riittää, että jos sä ostat sen ohjeen ja ilmoitat meille tai mulle, voit laittaa viestiä, että haluat olla mukana ryhmässä, niin mä lisään sut sinne. Ja sieltä sä näet kaikki meidän, mitä me ollaan keskusteltu tähän mennessä. Ja sitten sieltä löytyy erilaisia pakkauksia. Semmoinen, että siinä saa ostaa erikseen nämä klipsit, mitkä sitten laitetaan tänne. Osaa ostaa erikseen, tai sitten löytyy semmoinen pakkaus, missä on tämä klipsi ja sitten on vuori tänne sisälle. Jos ei itse halua ommella tai jos ei ole mitään semmoista kangasta, mistä voisi ommella semmoisen. Ja sitten meillä on vielä erikseen sitten semmoinen pakkausbundle sitten, että missä on tämä iCorderi, että saat helposti tehtyä nämä nyörit tänne. Ja sitten ohjeenkin saa mukaan sitten näissä valittua näissä pakkauksiin, mutta saa ohjeenkin ostettua erikseen sieltä knits.fi-sivulta. Joo, mutta se oli nyt se. Mutta sitten mitään suunnitelmia. Mä tunnen, että mä oon vaan nyt kiireellä puhunut läpi, että tämä on nyt niin kuin näyttänyt kaikki, mitä mulla on tällä hetkellä puikolla aktiivisesti ja mitä mulla on valmistunut. Aikaa on mennyt 28 minuuttia, että tuntuu, että mä oon puhunut. Kuuma täällä tulee. Mutta joo, se oli se, mitä mulla oli suunnitelmia. Mä puhuin tästä mun köynnöstopista, mikä on nyt testineulonnassa. Niin mä ajattelin, että mä teen itselläni toisen. Tätä mä unohdin ehkä mainita, kun mä tätä näytin. Tämä mä oon sitä Katia Linen langasta tehnyt. Eli tää on pinta vähän semmonen kova tai semmonen pellavainen lanka, kun se on pellava lanka, niin puuvilla. Niin sitten mä ajattelin, että mä teen toisen tästä Viking Garn bambulangasta. Tätä mä ostin silloin, me oltiin Sindin kanssa lankamaailmassa Oulussa. Että meinasin tehdä toisen köynnöstopin tästä. Ja ehkä teen vähän pidemmän. Että varmaan yksi tommonen kukka pitsi tai pitsiosio lisää tänne, niin tulee vähän pitempi.
Semmoisen mä oon meinannut tehdä. Sitten mä oon suunnitellut, että mä haluaisin itselleni semmoisen mohairneuleen paidan. Että ihan peruspaita, tai semmonen kaksinkertaisella mohairlangalla, että pitkähihainen, semmonen pehmeä, ihana paita. Että sitä mä oon ajatellut, että mä lähden tekemään ihan oman mallin siihen, kun mä en näköjään osaa neuloa ohjeen mukaisesti, niin sitten on paras tehdä itse. Tätä en mä tiedä. Kyllähän niitä löytyy kaikenlaisia ihania valmiita ohjeita, mutta se on nyt ollut kiva lähteä tekemään ihan omasta päästä ja oman mallin mukaan, niin sitä saa sitten semmoisen, minkä niinku haluaa ilman, että pitää ruveta muuntaa jotakin valmista ohjetta semmoiseksi, että se minkälaisen lopputuloksen siitä haluaa. Niin se on mulla suunnitelmissa tässä joskus, kun saan vaan aloitettua. Ja 2 kesätoppia mä oon funtsinut, että mä vielä teen. Elikkä yhden tästä, kun mä esittelen näitä mun lankoja, niin tästä Vuonoen Pentti kampalangasta. Funtsin, että mä teen kesätopin, että samalla kuviolla kuin nämä mun sukat, missä mulla on täällä muita valmis. Tällä samalla se tulisi niinku tästä, että samalla lailla kolmiomallinen toppi tällä samalla pintakuviolla. Että mä oon vielä epävarma siitä, että teenkö mä yhdet tai niinku, että tässä niinku molemmin puolin tästä, että aloittaa täältä kolmiosta. Tää nyt vähän sellaisella yritän selittää, miten mä funtsinut. Vaikea. Mutta siitä tulee niinku samanlainen vähän niin kuin tämä, tämmönen kolmiomalli. Teenkö mä aloitan täältä ylhäältä ja teen yhden tälle puolelle, toisen tälle toiselle puolelle. Näin, että 2 kertaa tää kuvio tähän eteen, vai teenkö sitten vielä tähän keskelle, että tänne tulisi niinku 1, 2, 3 kertaa tää sama pitsi, nyppylä kuviointi tähän eteen, että muuten se selkäpuolelle mä ajattelin, että ihan sileä neuletta, että tuntuu, että jos haluaa istua tai nojaa jonnekin, niin nämä nypyt sitten siellä osuu. Ja sitten jos haluaa pitää jonkun neulettakin siinä päällä, niin ei niitä näy siellä takana. Niin mä ajattelin, että jos selkäpuoli olisi ihan sileä, niin semmoisen mä oon suunnitellut tästä Vuonoen Pentti kampalangasta, että saa nähdä, millaista tulee. Kerkeekö täksi kesäksi vai meneekö ensi kesäksi, niin se on sitten eri asia. Sitten toinen neuletoppi, onkohan mulla tässä, on suunnitellut tästä. Ostin, kun meillä oli bubble stick, niin tuolla Kokkolassa alkuvuodesta, niin ostin tätä Lauran siihen värjäämää merinasukkalankaa. Eli tätä muuten löytyy Woolmivansilta nytkin myynnistä. Että tämä oli semmoinen niin suosittu, että hän rupesi värjään sitä omaan. Eli tää on silloin Bubble Stickissä, niin tää oli tää Bubble Stick 2025. Mutta nyt tää löytyy värissä tai nimellä Quiet Garden. Eli ihan tämmönen hento. Täällä on lilaa ja vihreätä vähäsen, niin tästä mä oon meinannut tehdä topin. Se on nähdä täksi kesäksi tai ensi kesäksi. Mutta mä meinasin tehdä tämän, oliko se 4 puikoilla ehkä. Että tästä tulee semmonen ei niin tiivis, että tulee semmonen ilmava, kevyt. Että kun laittaa fingering vahvuinen lanka ja 4 millin puikot, niin tulee ilmava lopputulos. Mutta ehkä jotakin pientä pitsi tai pintaa siihen on suunnitellut.
Että semmoset mulla on suunnitelmissa. Ja nyt kun me päästiin tämän langan avulla tähän Bubblestickeniin, niin nyt on lippumyynti syksyn Bubblestickia varten auki. Tai että nyt on liput on myynnissä. Eli että jos kiinnostaa, niin Bubblestick syksyllä, niin tällä kertaa me ollaan Vaasassa. Sokos Royalissa sanoisit, onko se niin se hotellin nimi. Että meillä oli kivaa Kokkolassa ja oli meillä kivaa viime vuonnakin syksyllä, kun me oltiin Vaasassa. Kokonainen päivä. Syödään, juodaan. Ihan ei tarvii juoda mitään kuplivaa. Että ihan mitä haluaa ja ollaan ja seurustellaan ja neulotaan. Eli siinä syödään hyvää ruokaa, ollaan muiden neulojien kanssa ja neulotaan. Kokonainen päivä. Niin mikä nyt olisi parempaa kuin sellainen. Eli että jos kiinnostaa, niin käy ilmoittautumassa ja lukemassa lisää kovaknitters.comista. Sieltä pääset ilmoittautumaan mukaan siihen tapahtumaan. Eli siellä on vielä muutamia paikkoja vapaana. Ja meillä on tänä vuonna me ollaan nostettu paikkamäärää. Että meillä on nyt 100 paikkaa vapaana ja siitä ei ole enää oikein paljon jäljellä. Että jos sua kiinnostaa, niin voit hyvin tulla yksin tai sitten kaverin kanssa. Mutta sieltä kyllä aina löytyy ihmisiä, jonka kanssa voi istua ja neuloa ja jutella neuleista. Ja se on todella kiva tapahtuma. Oliko muuta, mitä mä sanoisin? Jos sä tuut kauempaa, niin siitä sitten löytyy se, kun me ollaan hotellissa, niin ehkä heiltä tulee jotakin hotelliyötä saa halvemmalla. Että ei tarvitse pelästyä, jos käy ilmoittautumassa, että se Kovaknitters-sivu on ruotsinkielinen, että siellä ihan puhutaan suomeakin. Että mä oon yksi niistä järjestäjistäkin, että siellä multa, jos haluaa suomenkielistä, että ja kaikki osaa suomea meistä, joka on mukana järjestämässä ja tapahtuma. Kaikki ohjelma niin pidetään sekä suomeksi että ruotsiksi. Että jos on sama systeemi niin kuin aikaisemmin, niin me pelataan vähän bingoa ja neulotaan. Ja sitten meillä on siellä minimarketti, että meillä on nyt muutama myyjä, joka tulee sinne sitten myymään omia tuotteitaan sen tapahtuman aikana. Ja sitten jos et sä sitä halua tulla itse tapahtumaan, niin aamupäivästä sinä samana päivänä niin meillä on minimarketti auki sitten kaikille. Että sinne saa tulla hypistelee lankoja ja kahtelee, että mitä kaikkea siellä on vielä myynnissä. Että suosittelen, että jos Vaasassa on, että onko se syyskuun 1. viikonloppu, sanoisin. Mutta siitä löytyy lisätietoja sieltä kovaknitters.comista ja Instassa laittakaa Kovaknitters seurantaan, niin sieltä sitten tulee kaikkia aina päivityksiä ja julkaisuja, että milloin tapahtuu ja mitä. Ja jos oot kova jäsen, niin se on saat halvempaan hintaan tämän tapahtuman. En muista nyt täysin tässä heti, että mitä meillä on hintoja, mutta ne löytyy kaikki sieltä kovaknitters.com-sivulta. Ja muuta Kovaknittersia, että jos olet Kokkolassa 25.6. ja oot kova jäsen, niin tuu meidän kanssa piknikille, eli neulomaan ja piknikille. Että jos sä et salli, niin me ollaan ulkona jossakin puistossa Kokkolassa. Että saat ottaa oman kahvitermoksen mukaan ja ehkä jotakin pientä syöttävää, jos haluat, niin pakkaat piknikrepun mukaan ja otat neulomukset ja tuut mun ja
Sindin kanssa ja Mia varmaan tulee Vaasasta. Niin neulotaan ja pidetään kiva hetki yhdessä 25. päivä kesäkuuta. Eli juhannuksen jälkeen niin toivotaan, että olisi parempia ilmoja, että pystytään olla ulkona jossakin Kokkolan puistossa, mutta siitä tulee sitten ilmoitusta, että löytyy siellä Instan puolella Kova Knitters, niin sieltä tullaan, että missä sitten loppujen lopuksi sitten mennään. Mutta jossakin Kokkolassa. Joo. Mutta se oli multa niinku tällä erää todella tiivis, lyhyt, sekainen video. Tuntuu, että tällä kertaa tuli, mutta se on vähän niin kuin minä itse. Pieni, tiivis ja sekaava ihminen. Mutta joo. Ja kiitos tosi paljon kaikille teille, jotka olette jättänyt kommenttia ja olette tykännyt näistä videoista, niin jatkakaa. Se tarkoittaa todella paljon, että te haluatte katsoa näitä mun videoita edes. Ja laittakaa tykkää, kommentoi, tilaa kanavaa, se ei maksa sulle mitään. Että sinulle tulee vaan aina ilmoitus sitten, että kun tämmönen sekava jakso tulee, minkä on tehnyt, niin tulee ulos. Niin, että jos haluat seurata näitä mun sekoiluja täällä. Mutta ei. Yritän olla. Tää oli vähän tämmönen extempore, niin sanotaan, että sen saa mennä sen piikki, että ensi kerralla yritän olla vähän järjestellisempi näiden mun jaksojen kanssa. Etten nyt heti pälpättäisi näin. Jos ole vettä melkein mukana. Mutta 1000 kiitokset teille, että jos jaksoitte katsoa tänne asti. Sitten toivottavasti kuukauden päästä nähdään.